No niin, YouTube. Se on Jami Kivikko tässä. Kerro vähän itsestäni. Oon syntynyt 10.6.93. Öö, Tämän channelin tulevaisuus. Nyt joudun sen tekemään, koska yksi ihminen halusi, että mä teen tämän videon ennen kuin mä rupean tekemään minkäänlaisia videoita tai paskaa, en tiedä. Anteeksi kirolluni. Tosiaan, aion pelailla jatkossa tähän channelille joitain pelejä riippuen. Monet sanoo muuten, että mä kuulostan Mr. Jallulta joskus. Jallu, jos kuulet tämän, älä ota ihtees, jos sulla on joku kopio. Mä en oo sun kopio, ja näin, mutta mä oon sun fani. Aika montakin fania itse asiassa. Mä oon Laatpavian vain fani, ja no Excelin en enää. Excel nimittäin kikkas Jopin tossa, ja Jop oli ainut syy, minkä takia mä kattoin Excelin videoita. Ei millään pahalla Excel, mutta niin. Sitten Foktoria on kattonut. Niillä vasta hauskaa menoa on. Mutta tosiaan, pelejä mitä mä saatan pelata on Mirror's Edge ja Borderlands 2 tai jotain tällaisia. Riippuen Scribblenauts voi olla VR2. Kauhu justiin, no se ei oo mun suosikkia, mutta kyllä se aika hyvin menee. Suosittelen pistään volaa pienemmälle, kun mä pelaan jotain niinku esim. Justiin VR2, koska oi sitä huutamisen määrää. Ja muutenkin, mulla meni vitun monta kertaa saada tähän niinku videohon, no, pituutta. Joten mä teen tällaisen lyhkäsen. Jos tää kelpaa teille, niin se on ihan ok. Te varmaan tunnette mut jo joku esim. Ennestään. Mutta tosiaan, mä en puhu sen kauempaa. Annan teille hyvän päivän. Hyvää päivän jatkoa teille kaikille. Ja kattokaa videota kun niitä tulee. Okei. Moikka teille kaikille.